Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Kuinka kova olet just 100 metriä? No, mä tarkistin, että mun satasen ennätys on 12.03 vuodelta 2012. Cooperin mä oon juossut edellisen kerran armeijan kotiutus-Cooperissa, juoksin silloin 3800, mutta mun ennätys on armeijan alokas Cooperissa, jossa mä juoksin 3900. Ja jos mä nyt lähtisin juoksemaan Cooperia, niin kyllä mä uskoisin, että 4000 menisi, mutta toivoisin, että menisi enemmänkin kuin 4000. Lahden GP nyt joutui puottamaan pois kisaohjelmasta, vaikka siellä periaatteessa olisi kyllä halunnut juosta, mutta johonkin kohti tätä kesää piti ottaa semmonen tauko, että saa tehtyä kunnolla treenejä, koska jos on silleen, että on joka viikko aina kisa, niin siinä ei tavallaan viikolla ei kunnolla tekemään semmoista kunnon kehittävää ja kovaa treeniä, että semmoisia kuitenkin tarvii tähän kilpailukauteenkin. Sen takia nyt Lahti jäi välistä pois ja Tampereella on sitten 800 metriä ensi keskiviikkona. Mulla oli 18-vuotiaana ja siitä muutama vuosi eteenpäin oli pikkusen vaikeuksia niissä vuosissa, varsinkin allergioiden takia. Siinä todettiin myös mykoplasmaa ja sitten voimaharjoittelun suhteen oli vähän semmoista pientä virhettä siinäkin tehty. Keskeisiä tekijöitä, mitkä sitten tässä auttoi, oli se, että koivun ja heinän siedätyshoidot voimaharjoittelussa otettiin paremmin semmoista niin kuin lajivoimaa, semmoista nopeusvoimaa niin kuin se oma harjoittelu. Siinä vaiheessa, kun kaikki nämä oli hallinnassa, niin mikä vei sitten sitä omaa tekemistä uudelle tasolle, oli sitten toi korkean paikan harjoittelun aloittaminen. Että se nyt on 3 vuotta periaatteessa, kun mä oon käynyt korkealla harjoittelemassa tuossa harjoituskaudella. Ja kyllä se on tuntunut, että se on vienyt sitä omaa tekemistä uudelle tasolle. Otatko muutamaan hiihdon mukaan treeniohjelmaan ensi talvena? Voimme lähteä hiihtämässä käymään, jos on sellaiset kelit, että se on oikeasti kiva käydä siellä hiihtämässä. Mä viime talvena kävin kerran hiihtämässä. Se oli niinku ekaa kertaa moneen vuoteen. Ja siitä lenkistä jäi jäljet mun molempiin kantapäähän. Eli tossa noin ja sitten toissa on samanlainen tossa noin. Eli tommoset tohon hierty ja ne on siihen sitten jäänyt noin jäljet. Eli mä oon ihan todistettavasti käynyt hiihtämässä viime talvena. Millainen on urheilijan päivä, kun on iltakisa? Eli miten saa ajan kulumaan? Mulla oli ehkä pari vuotta sitten meinas just kisapäivän aikana käydä se aika vähän pitkäksi, jos oli iltakisa. Mutta nyt siihen on kyllä tottunut tosi hyvin, koska no, suurin osa kisoista on iltakisoja. Jos nyt vaikka kisa on kello 20 illalla, niin silloin päivä näyttää suurin piirtein tolta. Ja sitten mitä tässä nyt kysyttiin, mitä noissa kaikissa väleissä sitten tapahtuu, niin mä tykkään katsoa silleen Netflixiä, tai sitten tehdä vaikka tietokoneella jotain työhommia tai jotain tämmöistä. Ottaa vaan silleen ihan rennosti. Ehkä just joku sarjan katsominen tai töiden tekeminen on semmoista hyvää tekemistä, joka ottaa sen ajatuksen pois siitä kisasta. Se on kuitenkin aika pitkä päivä. Jos koko päivän on silleen, no niin, tänään kisa, tänään mennään, niin siitä tulee tosi silleen kuluttava päivä. Et sitten siihen on hyvä ottaa joku semmonen hetki, että missä ajattelee jotain ihan muuta kuin sitä kisaa. Jos saisin valita, niin olisinko Suomen paras juoksija, valokuvaaja vai artisti, niin kyllä nyt tällä hetkellä pääpaino on tuossa juoksemisessa, niin valitaan se, mutta eikö me urheilijatkin olla vähän tämmöisiä artisteja, niin eikö sen saisi vähän samalla sitten? Jos kysytään, että onko mä parempi juoksemisessa vai sitten videoiden tekemisessä, niin kyllä mä juoksemisessa on parempi, mutta siinä on toisaalta myös se, että juoksemista siinä kuitenkin tulee se ikä vastaan siinä kehitykseen. Ei pysty kuin siihen tiettyyn ikään asti sitten kehittymään. Videoiden tekemisessä taas sitä vaan samanlaista ei tule. Et siinä pystyy ihan niinku loppuikänsä kehittymään. Ehkä musta sitten lopulta tulee sitten parempi videoiden tekijä. Sitten vielä ekstra kysymyksenä toi, että milloin juoksen maratonin, niin joskus kaukaisessa tulevaisuudessa saatan juosta maratonin läpi. Kuinka paljon kilsoja viikossa? Kovalla viikolla harjoituskaudella tulee semmonen noin 100 kilsasta semmonen niin 120 kilsaan. Kevyemmällä viikolla sitten se on noin 60 kilsaa viikossa. Nyt se on tullut tässä kilpailukaudella sitten semmonen niin 60-80 kilsaa suunnilleen se. Paljonko nousee penkistä? No, mun piti googlata, että mitä tarkoittaa toi 1 RM.
viikon päätreenit ennen kisaa. Yleensä on silleen noin viikko vähintäänkin viimeisestä kovasta semmoista pidemmästä treenistä ennen kisaa, että siinä ehtii kunnolla palautua sitä treenistä ja sitten se treeni ehtii myös mahdollisesti vähän vaikuttamaankin siinä. Ja sitten se viikko ennen kisaa, niin siinä tulee ainakin jossain muodossa kevyttä VK:ta ja sitten 1-2 päivää ennen kisaa tulee sitten avaustreeni. Nyt on semmonen vähän erilainen testi itse asiassa tässä menossa, että nyt tässä on 3 päivää ennen kisaa ja nyt mä teen tässä vaiheessa jo se avaustreeni, eli katsotaan millä tapaa sitten nyt vaikuttaa tohon. Kuinka tehdään juoksusta taas hot? No kyllä mä uskon, että aina mitä paremmin saadaan semmoisia valovoimaisia esikuvia tähän lajiin, niin sitä suositumpaa sitä lajista myös tulee. Tai sitten, tai mitä jos mä vaan paidan pois? Mitä sanoisit nuorelle juokselle liittyen harjoittelun, vapaa-aikaan, palautumisen ynnä muuhun sellaiseen? Keskity semmoiseen rauhalliseen nousujohteisuuteen siinä tekemisessä, että liian suuria muutoksia siihen omaan harjoitteluun ei kannata tehdä, ei oikeastaan missään vaiheessa, koska keho ei sitä kestä, että pikkuhiljaa tekee muutoksia, niin sillä tavalla sitä tekemistä saadaan myös kestävää. Tavallaan se, mitä mä sanon tästä vapaa-ajasta ja palautumisesta vähän riittyy myös siihen, että miten tästä tekemisestä saadaan kestävää, on se, että jos löytyy joku semmonen itselle mielikäs tekeminen, mikä on vastapainoa tälle urheilulle, joku semmonen, joka on niinku ihan jotain muuta, joka sopii siinä niinku urheilun rinnalla olemaan, koska sitten tää urheilu on välillä niin semmoista täyspainoista tekemistä, että se on kiva, kun jos tulee aina semmoisia hetkiä, milloin voi tehdä jotain itselle mukavaa juttua, mikä on kuitenkin jotain ihan muuta kuin urheilua. Jukolaan avaamaan muiden juoksijoiden sekaan. Mä oon kyllä sen verran huono suunnistamaan, että taitaa jäädä käymättä. Meinaan noissa ratakisoissakin välillä olla haastanut se parhaan reitin löytäminen. Autenttinen suunnistaja meikki. Onko talvella juoksutreenit kivempi tehdä hallissa vai ulkona? Tykkään tehdä, jos on yhtään kovempaa treeniä, niin tykkään tehdä sen kyllä hallissa. Ainoastaan sitten kevyet lenkit on semmoisia, mitä tekee ulkona. Tai sitten jos jotain VK:ta, niin vauhtikestävyystreenit tekee silleen pihalla tai sitten juoksumatolla. Milloin aloitit urheilun harrastusmielessä ennen kuin teet sitä ammatin? Lapsesta asti mua on viety kaiken maailman liikuntakouluihin. Mä sanoisin, että ehkä sitten siinä 8-vuotiaasta auttanut urheilun niin kuin harrastusmielessä. Ja ehkä silleen 14-vuotiaasta asti voisi sanoa, että on tavallaan harjoitellut tavoitteellisesti nimenomaan kestävyysjuoksua. En mä nyt sitten tiedä, missä vaiheessa se muuttui ammatiksi sitten, mutta onko kisat ikinä helppoja niin, että ajattelet, että tämä vauhti riittää rallatellen, vai onko se aina hirveätä taistelua happoja vastaan? Mestaruuskisat lukuun ottamatta, kaikki muut kisat on oikeastaan niitä, että niissä tavoitellaan sitä omaa ennätystä, ja kyllä silloin ollaan aina siinä oman suorituskyvyn rajoilla. Mestaruuskisoissa, jos on taktiikkajuoksuja, niin kuin vaikka Kalevan kisoissa, niin silloin se alkuvauhti, niin eihän se tunnu silloin missään se alkuvauhti, kun mennään alussa rauhallisesti. Mutta en mä niitäkään ehkä sitten laskisi tavallaan helpoiksi kisoiksi, koska ne on niinku tavallaan, siinä on niinku, silloin se on ainoastaan helppo kisa, jos niinku pystyy luottamaan siihen omaan kiriinsä ja on hyvässä paikassa siinä juoksussa, niin silloin se on ainoa, minkä voisi sanoa, että on ollut helppoja kisoja, niin pari kertaa Kalevan kisoissa tämä 800 metrin alkuerät on ollut semmoiset, mitkä on itse pystynyt juoksemaan silleen, että voi sanoa, että se oli helppo kisa. Hyvää lenkkimusaa. No, mä ainakin omasta mielestäni kuuntelen silleen aika monipuolisesti erilaisia musiikkityylejä ja eri artisteja, vaikka tää mun lista silleen artisteista, joita mä useimmiten kuuntelen, niin on vähän silleen niin kuin metalliin kallistuvaa, niin kuitenkin monenlaista tulee kuunneltua ja tykkään silleen aina löytää vähän jotain uusia artisteja ja uutta musiikkia. Ja tänään kuulokkeessa soi
paras New Balancein lenkkari. Se riippuu vähän käyttötarkoituksesta. Mulla on niinku semmoiseen ihan peruslenkkeilyyn on käytössä nää, eli 1080. Nää on hyvin iskunvaimennetut, eli jalat kestää, kun näillä juoksee vähän enemmänkin määrää, eli näillä tulee jostuu kaikkein eniten kilsaa. Mutta sitten semmoiseen nopeampiin vetoihin nää on aika pehmeän tuntuiset jalassa. Mutta sitten taas jos haluaa sitä nopeutta, niin sitten mä käytän näitä. 1500V5 on tää. Näitä voisi käyttää ihan niinku maantiekisassa, ihan kisakenkinäkin. Ja missä mä käytän näitä eniten on semmoisiin nopeampiin vetoihin. Sitten FuelCell Impulse. Näitä mä käytän VK-kenkinä paljon. Mikä näistä erityisesti teki mun semmoset yhdet suosikkikengistä on se, että tää tämmönen vähän sukkamainen suuaukko tässä. Ja sen ansiosta nää istuu jalkaan tosi hyvin. Ja sitten tämmöisenä uusimpana kenkänä, mitä mä oon päässyt testailemaan, on New Balancen tämmöset hiilikuitupohjalliset kengät, eli FuelCell TC. Ja näissä on tosiaan semmonen hiilikuitupohjallinen täällä kengässä sisällä, joka niinku auttaa askelta tehokkaampi seuraavaan askeleeseen. Aika semmoiset hyvät kengät niinku tommoseen, varsinkin vauhtikestävyysharjoitteluun on tuntunut silleen kyllä hyvältä. Erilaisen tuntunen kyllä kuin mikään muu kenkä ja hyvässä mielessä erilaisen tuntunen. Parhaat leirimuistot. No kyllä mä sanoisin, että parhaat muistot on ollut tuolla Arizonan ja Etelä-Afrikan leireiltä. Siinä on kuitenkin useamman kerran ollut ja meillä on ollut aina hyvä porukka siinä kasassa. Että muutenkin tosi mukavaa ollut aina tutustua niin muiden maiden urheilijoihin siellä leireillä. Vähän vaikea sieltä on mitään semmoisia yksittäisiä ruveta nostamaan, että mitkä olisi parhaita muistoja. Yksi mikä tulee mieleen on ihan oma seikkailu tuolta Flagstaffin ekalta leiriltä. Kun mä lähdin katsomaan Avengers-leffaa, piti polkea semmonen joku 10 kilsaa Road 66 ja Iron Man -puvussa katsomaan sitä, kun ei ollut mitään muuta kyytiä, niin sitten sillä pyörällä meni sen. Niin se oli jotenkin semmonen, ja sitten vielä kun se leffakin oli tosi hyvä, niin se oli semmonen, mikä nyt tulee tälleen aika nopeasti mieleen. Ja sitten noita muita juttuja, mitä nyt on leirillä tullut nähtyä, niin Sedonan maisemat ja Grand Canyon on ollut semmoista, jotka on tehnyt vaikutuksen kyllä. Ja tuolla Etelä-Afrikassa norsun kohtaaminen on semmonen, joka ei vahvasti mieleen. Suurin tavoite urheilussa, no juoksemisessa yleensäkin kiehtoo semmonen, miten konkreettisesti pystyy seuraamaan sitä omaa kehittymistään. Ja tavoitteena onkin sitten se, että kun lopettaa urheiluuran, niin tuntuisi myös siltä, että saavutti sen semmoisen oman kehonsa potentiaalin, saavutti sen maksimin, mihin pystyy kehittymään. Mutta sitten jos puhutaan semmoista konkreettisista tavoitteista, EM-finaali on semmonen, sitten toki jos pääsisi olympialaisiin kisaamaan. Paras kisapaikkasi, no mitä nyt nopeasti tulee mieleen, niin esimerkiksi Kuopio ja Espoo. Kyllä paras treenipaikka on toi Jyväskylän Harju. Jos sitten miettii jotain muuta kuin urheilukenttää, niin sitten tulee tosi paljon juostua täällä Jyväskylässä tuossa Viitaniemen rannassa sitten muita treenejä. Ensimmäinen mitali, äiti on ottanut talteen, se on kirjoittanut tähän pienen kertomuksenkin se, että miten tämä ensimmäinen kilpailu sitten meni. Mä olin silloin 2-vuotias. Ensimmäinen palkinto, jonka mä jollain tapaa muistankin saaneeni, on sitten tää Karstulassa Kouheron karhupolulta. Rankin treeni, minkä oot tehnyt. Tulee mieleen Sedonassa, minkä mä tein 3x5x300 metriä. Merenpinnan tasollakin se olisi ollut vauheiltaan semmonen, että se olisi ollut haastava treeni, mutta sitten kun se oli vielä siellä korkean paikan leirillä, vähän appisessa ilmassa, niin se oli vielä ekstra haastava sen takia. Mä muistan, että siellä kentällä oli semmonen tosi ärsyttävä tuuli, joutui puskemaan semmoista tuulta vasten. Se varmaan on sitten semmonen, mikä tässä nyt nopeasti tulee mieleen semmosena tosi rankkana treeninä. Mulla on mahtava fiilis, että osun nyt kohilleen toi kasi tuolla Tampereella. Alkukesän kisoissa tuntuikin siltä, että olisi niinku ehdottomasti ennätys kunnossa. Nyt on vähän semmoinen vapautunut fiilis, kun se nyt sitten osui kohilleen. Ja seuraava kisa on sitten Kuortaneella 1500 metriä. Toivottavasti sielläkin osuisi kohilleen. Rintalihasten salaisuus. Floor gang, ooh! Floor gang, ooh! Ever since I went floor gang, these muscles just get bigger! Automatically, don't even need to lift.